Paketti. Taskaan pönttö. Pentele! Tämä Voileipä. muutti tänne jäädäkseen. Siitä tekijälle paljon kiivaa. Persuksido. Luritetaan litku. Pönttö. Pönttö. Hankolle ja hyvää. Musta herukkainen. Niin sä otat se vielä iltapalaa. Vielä iltapalaa. Oi vittu! Mitä sä... Mikä tää haisee? Taskaan. Anteeksi, kuinka? Mäkätät, komentelet, mäkätät, komentelet, mäkätät, komentelet, mäkätät, komentelet, mäkätät, komentelet, Saanko huomauttaa? Antaa mennä kunnon kissa pöntössä. Taas. Jos tämä peli